Ja koska mä pystyn vihdoinkin puhumaan totta, niin mä sanon nyt ääneen sen, minkä te kaikki jo tiedätte. Me tarvitaan suursiivous. Puhdistus ihan joka tasolla. Kunnissa, yrityksissä, puolueissa, eduskunnassa, hallituksessa, Euroopan unionissa. Vanhat rakenteet on purettava. Nykytekniikka on valjastettava sumuttamisen ja propagandan sijaan palvelemaan avointa tiedonvälitystä ja kansalaiskeskustelua. Lait on pantava suojelemaan ihmistä eikä kasvotonta rahaa. Ja sanat on muutettava teoksi. Se on aloitettava tässä ja nyt.